A on assassino cappuccino. B on ballerina cappuccina. C on crazy capybara banaanella. D on dancing tigritto limoncello. 1, 2, 3, taputa käsiä. 4, 5, 6, hyppää ja potkaise. 7, 8, 9, pyöri rivissä. 10 pientä brain rotia laulaa ajallaan. E on elefanto lasagne. F on frigo camello hassu. G on gangan sello sello sello. H on happy reino toasterino. 1, 2, 3, taputa käsiä. 4, 5, 6, hyppää ja potkaise. 7, 8, 9, pyöri rivissä. 10 pientä brain rotia laulaa ajallaan. I on aisy penguino kokosino. J on jolly spaghettino pecorino. K on kangaroni makaroni mama. L on Juli rasta pasta pengesta. Taputetaan, hypätään, käännytään. Hauskoja ystäviä löydettiin. Laulakaa kirjaimet, lasketaan yhdessä. Kaikki liittikäällä lauluun. 1, 2, 3, taputa käsiä. 4, 5, 6, hyppää ja potkaise. 7, 8, 9, pyöri rivissä. 10 pientä brain rotia laulaa ajallaan. Veisee ja 1, 2, 3. Brain rot ystävät ovat hauskoja näet. Laulakaa yhdessä, taputtakaa ja iloitkaa. Ensi vuonna palaamme taas.